Kiinteistönvälittäjän työ on ollut minulle pitkäaikainen haave, jota olen nyt päässyt toteuttamaan. Olen työskennellyt markkinointi- ja myyntitehtävien parissa 10 vuotta ja aloin kaipaamaan uutta suuntaa uralleni. Tässä työssä nautin, että saan toimia ihmisten parissa ja että löydetään heidän erilaisiin tarpeisiin ratkaisuja. Uskon, että olen välittäjänä sellainen luotettava ja rehellinen kaveri, että en ole ollenkaan sellaista tuputtavaa sorttia ja annan asiakkaan rauhassa tehdä itse sen ratkaisun, että ollaan kuitenkin elämän isoimpien päätösten äärellä. Toki edesautan sitä myyntiä, mutta tärkeimmät arvot menee sinne luotettavuuden puolelle. Luonteeltani olen tämmöinen rempseä joensuulainen ja vapaa-aikanani tykkään käydä kalalla ja melomassa ja muutenkin luonto on minulle aina ollut hyvin tärkeä asia. Olen Lauri Tukiainen ja työskentelen kiinteistön välittäjänä Pohjois-Karjalan OP-kiinteistökeskuksella Joensuussa.